aina tulette katsoa samalla Pohjanmaan Hanksia, mutta se on eri tarina se. No niin. Oletteko valmiina? Tee liike! Kaikki tämä lämmittely, kaikki se työ vain tätä yhtä hetkeä varten. Oletteko valmiina? Ottakaa itsellenne hartialevyinen haara-asento. Juuri näin. Kädet, hartiat pitää olla tosi rentona. Se on kaiken A ja O tässä. Ja sit rentouta sieltä alaselkä. Aivan mahtavaa. Vähän pyöräytä päätä. Näyttää siltä, että sä olet valmis. Otetaanko OP ihan laulun kanssa? Otetaan ihan laulun kanssa. Tämä laulu kertoo rakkaasta ystävästä Jarpista. Ja liike menee näin. Katsokaa tarkkaan Jarppia ja tehkää liike perässä. Mä oon valmis. Okei. Lihavat tolle posia ei ne keksi, muille kepposia kun on runsas lihainen, niin ne